lapsen ja nuoren, jonka vanhemmalla on liiallista alkoholin tai muiden päihteiden käyttöä, olisi tosi tärkeää tietää sitä, ja vanhempi ei tee sitä ilkeyttään tai pahuuttaan häntä kohtaan, vaan tämä päihde aiheuttaa sen. Nuorethan on tosi hyviä syyllistämään itseään, ja sitten siihen lisänä se, että monet alkoholistit on myös hyviä syyllistämään perheenjäseniänsä, niin tavallaan se on tosi vaikea kombo elää semmoisen ajatuksen kanssa, että onko tämä jotenkin mun vika. Ja myös se, että siinä tilanteessa ei pidä olla yksin, vaan että sitten pitää uskaltaa kertoa jollekin ja niin kuin saada apua. Mä oon tehnyt itse aika ison työn siinä, että mä oon miettinyt mun vanhempien elämäntarinaa. Niin se, mikä mulla on itsellä ollut tärkeää, että mä ymmärrän paremmin heidän ratkaisuja. Mutta sitten jos puhutaan anteeksi annosta, niin siinä mä oon vielä vähän keskellä. Tai kesken siinä asiassa, että mä pystyn ymmärtämään monia asioita, mutta on kyllä joitakin asioita lapsuudessa, joita mä en pysty antaa anteeksi. Enkä mä ihan varma, että tarviiko mun antaakaan. Eli että mä voin ymmärtää, että he tekivät niin kuin parhaansa siinä tilanteessa ja niillä korteilla, mitä heille oli annettu. Näin mä uskon. Mun mielestä on tärkeää, että jos sun läheinen juo, että sä pystyt itse joko sanomaan sen hänelle itselleen, tai että sä sanoisit sen edes jollekin toiselle. Sekin voi jo helpottaa, että sä saat sen sanottua. Tai vaikka kirjoittaa sille läheiselle kirjeen, jossa sä sanot, että sä olet huolissasi. Mun isän kanssa, kun mä puhuin, niin hän kyllä myönsi ongelmansa, mutta ei se niin kuin edennyt se asia mihinkään. Mutta toisaalta jo se, että mä sain sanottua, että hei, mä oon sustiinsa huolissani ja haluaisin, että sä juot vähemmän, niin se oli ehkä tärkeää mulle, että mä sain sen sanottua. Ja hän otti sen vastaan. Niin sekin voi jossain tilanteessa riittää, että tunteet on tehnyt nyt niin kuin oman osuutensa. No usein kun mä puhun nuorten kanssa, niin me ollaan yhdessä mietitty, että millä tavalla voisi ottaa niin kuin siellä kotona sen asian puheeksi. Niin usein ollaan mietitty semmoisia, että on hyvä, että siinä olisi joku muukin mukana. Tai että se, että jos sulla on joku luottoaikuinen, jonka kanssa sulla on hyvät välit, sä voisit pyytää esimerkiksi sitä mukaan. Ja se, miten mä oon itse kokenut, että mikä jos ottaa asian puheeksi, niin on helpompaa kertoa niin kuin minä-muodossa. Tavallaan, että kertoo sen, että miltä tämä tilanne musta tuntuu. Että ei lähde millekään syyllistämislinjalle tai niin kuin osoittelemaan niitä vanhemman niin kuin virheitä tai ongelmia, vaan niin kuin kertoo vaan rehellisesti, miksi minusta tuntuu nyt tämä tilanne pahalta tai vaikealta. Silloin kun mä olin koulussa, niin mä kävin 12 vuotta koulua, niin kukaan ei sen 12 vuoden aikana kysynyt multa, että mitä mulle kuuluu. Tai että onko sulla kaikki hyvin, tai onko kotona kaikki hyvin. Että ei semmoisia palveluja ollut. Että meidän koulussa esimerkiksi ei ollut edes terveydenhoitajaa. Niin nykyään tavallaan, koska nuorille on niin paljon niin kuin sekä netissä että muuten niin kuin tarjolla erilaisia palveluja, että se on tehty niin helpoksi, jos vaan itse uskaltaa ottaa sitten sen ekan askeleen ja niin kuin ottaa sitä apua vastaan. Jos se tuntuu niin kuin vaikealta se askel ottaa, että soittaa vaikka niin kuin terveyskeskukseen tai muuta, niin se, että aloittaisi siitä, että kertoisi jollekin. On paljon puhuttu siitä, että kuinka tärkeää olisi, että jokaisella olisi sellainen luottoaikuinen, jonka puoleen voisi kääntyä asiassa kuin asiassa. Ja mä ajattelen, että tämä luottoaikuinen olisi tässäkin asiassa se, kenen kanssa voisi miettiä, että mistä olisi luontevinta lähteä hakemaan apua ja tukea itselleen. Meillähän on Suomessa valtava määrä kasvokkaisia palveluita, joihin voi hakeutua kouluihin, terveysasemille, nuorisoasemille, nuorisopoleille, A-klinikoille. Meillä on paljon eri palveluita kasvokkain, mutta näitä palveluita on myös verkossa. Ja esimerkiksi nuorille, joiden vanhemmat juo liikaa, niin meillä on oma Varjomaailma-palvelu, josta löytyy paljon erilaisia vinkkejä ja paikkoja, osoitteita, apua siihen, miten sitä apua voi hakea. Ja suosittelen ehdottomasti niihin rauhassa tutustumaan, jotta sekin tapahtuisi omalla tavalla ja itselle ehkä sopivimmalla tavalla. Nuoren olisi tärkeää muistaa se, että hänellä on lupa tuntea kaikkia niitä tunteita,
joita hänestä tulee. Hän voi olla vihainen, hän voi olla surullinen, hän voi olla pettynyt, hän voi olla hämmentynyt, ihan mitä vaan, liittyen vanhemman juomiseen tai elämään yleensä. Mutta samaan aikaan olisi tosi tärkeää muistaa, että hänellä on myös oikeus olla iloinen ja onnellinen ja elää elämäänsä siitä huolimatta, että vanhemmalla on päihdeongelma.